Vittu sinä niin! Älä lähtee! Aukani. Et aukani. Retkuta, Mikko. Ärripurria vähän. Eikö yhtään pizzan palaa puunut? Eikö tipu mitään? Kyllä jotain löytyy. Tää raspaa tippuu ja sanoo. Samulilla. Tultiin Mikan kaa leikkimään ja päästään vihdoin vähän ponnistaa tuota PPM:n moottoria ja sitten HPT:n ahdintaa, että mitä se syöttää. Mikä on viiliksi? Mulla. Tuleeko 500 heppaa. En mä tiedä, onko sä ollut ikään tyytyväinen vielä, että... Kyllä sitä 4,5. 4,5. Niin. Nyt pitäis tulla se tonnin avalta, jos kaikki toimii. Se on kyllä vähän paljon luvat. Onko? Oh. Kyllä täytyy. Jos tulis tonni konetehoa, niin mä se tyytyy. Eikö se tullut melkein jo aikaisemmin? Ei kaukana. Niin. 870 oli aikaisemmin. Joo, tavoin. Mun mielestä pitää olla 930 navoilta ennen kuin on tonnikonetta. Otetaan tonni navoilta. Niin, ei tarvitse selitellä. Niin, nimenomaan. Mut katsotaan, nyt ei pitäisi ahtimen jäädä pieneksi. Siellä on vara nostaa painetta ja sen verran isompi on kuin aikaisempi ahdin. Jos kaikki tikkari. Pelaa, tikkari. VVT, tikkari. Epoksitikkari. Niin. Mennään koittamaan, että toi syöt. Juha tarvii valoa. Pätkimisongelmaa oli meidän hukkaportin tuki oli lähtenyt irti ja siellä oli tullut reikä tuohon pakosarjaan, oli sieltä voitanut vähän pakokaasua. Niin nyt kun eka vedon veti, niin meni saman tien painerajaan, että aika jonkun verran sieltä on vuotanut kuitenkin. Liikaa ahtoa, 4 tonnissa jo oli 2,5 kiloa. Sitten kun sai sen fiksattua, niin sitä alkoi pätkimään ja otettiin puolat ylös ja nyt siellä oli 4 tulppaa halki. Syy, ehkä mennyt vettä, koettiin vesisateella, niin jos on mennyt vettä silloin, kun se on ollut saakeli kuumana. Ei oikein muuta keksi, koska niitä itsekseen on hajannut kaikki. Mutta nyt on tulpat paihdettu. Kokeillaan kohta uudestaan, mitä se sanoo. Jussi laittaa sen. Jussi, kiristitkö sinä sen? Tuntis joku, joka tietäis näistä jotain. Mitä henkselit seuraavalla kertaa? Siinä on hyvä, täytyy ottaa. Ei tarvi olla mikään niinku se leikkaa, jos se väti ja siikkuu. Kauhea pamautus!
topparijarru, penkin jarru ottaa se alas. Elikkä se jättäis suorana, mutta penkin jarru ottaa se alas, kun mä haluan nää rajoittimeen. Pärjätään Saksa. No joo, kyllä. Ei tullut kiloheppo. No kyllä se periaatteessa. Haluatko, että lasketaan oikein tarkkaan? No ois se mielessä. Voidaan kohta. Mut pyörältä kuitenkin 9. Niin vähän yli. Niin. Aika ankara tuo sun penkki. Kyykyttää näitä vehkiä. Joo, kyllä se jos täällä tonni tuloa, niin sitten on kyllä kovaa vehe. Että onko kuinka monesta tullut? Sivosella ainakin tuli. Sivonen ja sitten Rintamäen Miikalla on siinä Suprassa ja sitten on tuo Risan Supra tuossa. On niitä ehkä kymmenkunta, että tulee tonni rehdisti navoille. Mähän ei ole kalibroinut tuota oikein niin kuin sillä tavalla mihinkään, että sanotaan, että pääsääntöisesti Suomen drifting-autot on mun jarrussa sen 700. 740 avoilta. Mersullahan on ajettu nyt koko tämä kausi ja oikeastaan viime kauden puolen välin jälkeen, niin siinä oli 865. Ja kyllä tästä niin kuin näkee ja tuntee tuossa heti, että sitä on sitä puhtia raakasti enemmän, mutta joo. Mutta se on jännä paljon, kun tämä muuttuu vuodessa. Niin kun ajattelua sitä pidon määrää, mikä on nyt ja mitä oli viime vuonna ja paljonko homma on mennyt eteenpäin. Ja koko ajan vaan. Niin. Et toisaalta ehkä toivossa tulisi joku raja, koska itsellä on koko ajan se tunne, että niin kun vehkeessä on 1000 newtonia ja ne antaa kaiken ulos. Se on niin ja silti tuntuu, että ei mennä jaksaa mennä, niin onhan se vähän karua. Sitten nythän tehtiin toi VVT-muutos. Se seuraa nyt paremmin. Joo, ja sitten mä tein sen kuormalaskennan muutoksen. Joo. Mihin se vaikuttaa? Siihen kaasureagointiherkkyys, niin kuin se ajotuntuma. Okay. Siihen se vaikuttaa kaikista eniten. En mä tiedä. Tuntuis nyt, että on taas se viimeisin. Vaikka joka päivä niin kuin tavallaan antaa kaikkensa, niin kumminkin joka viikko oppii jotain uutta. Että kyllä tänä vuonna, varsinkin kun Mersu-projekti siirtyi Ruotsiin ja jotenkin niin kuin uudelleen vähän niin kuin löytänyt itseään ja vähän iloa tehdäkin jotakin. Mm. Se on hieno. Joo. Kyllä, niin kuin olet varmaan huomannut, paljon ollaan tekemisissä. On ollut vähän hermopinkeänä, mutta niin, tässä on vähän kaikilla, niin silloin tällöin, mutta olen huomannut. Semmosta se yrittää. Ne, jotka tuntuu, niin ne tietää, että ei se ole niin vakava. Silti jaksana vähän nauraankin. Mutta hienosti se pelaa ja en tiedä, mitä mä tekisin nyt toisella tapaa. Viikon päästä taas tietää enemmän. Niin, kyllä. Saksassa nähdään. Sen ei ole kovin nopea rata, eikä se puolkattu olemaan. Että ei. Joo, Saksa, jos se on kuiva, niin siellä on semmoisia paikkoja, missä menee voimaa aika paljon asfalttiin. Sen mä huomasin viime vuonnakin. Esimerkiksi se ensimmäisen entrin jälkeen tullaan sitten suunnanvaihto. Joo. Ja siinä kun lähdetään, niin se kyllä leikkaa aika tehokkaasti. Oli se inkaarikin viime vuonna, missä oli Henkka ja sinä ajoitta. Niin kyllä mä sen siinä, niin kun mä katsoin sitä logia moneen kertaan. Ja katsotaan huvikseen, paljonko oli käyttöaste suhteessa. Mä epäilen, nyt menee mitään kakkua aika lailla. Tossa on noita viimeisiä vetoja. Ja pannaan tonne suhtimien käyttöaste. Ensiot ja katsotaan nyt tämmönen markkinointipuhe täällä. 90% ja 45%. Eli toiset on puoliksi selällä ja toiset on täysin selällä. Elikkä puhutaan jostakin 1,7 litraa per sylinteri. 6. Vähän yli 10 litraa minuutti. Tästä nyt on monta laskentaa. Mä väitän, että koneteho on 1000 jonkun matkaa. Koska kumminkin niin 0,8 lambdalla se polttaa sen. 0,8 lambdalla se polttaa sen, että se ei edes mene tuota oikein paksuna läpi. Vaihan isompi polttoainetankki. Mulla on ahkerat tankkaajat varikolla. Imulämpöveron lopussa 27 astetta. Moottorilämpö 69 astetta. Täällä on aika vilpoinen tuo imulämpö, ei nouse täällä oikein ikinä. Tämä on reflektikkä lähes päällä. Mut nyt saatiin korjattua se, mikä ahtimenvaihdolla haluttiinkin.
Eli että teho pysyisi about samana. Joo, se vetää vähän nousi. Joo, se vetää vaarassa oikeastaan sinne, menee rajoittimelle. Niin, rajoittimelle saakka. Aikaisemmin se puutuu aika paljon siellä yläpuolella. Silloin oli hashtag puutu, mutta nyt ei kyllä. Eihän siinä mitään. Sitten ruvetaan pakkaa vehkeä kyytiin. Meillä on vielä romu kyytiin. Kulmien säätöä ja kaikkea, mutta nyt ollaan hyvin ajoin. Tänään on perjantai ja tiistai aamulla lähdetään reissuun. Lähdenkö mä? Lähden mukaan. Lähdenkö mukaan? Lähdenkö mukaan? Saanko Keijokin lähteä? Saan. Oon käteen. Ei mitään. Kyllä Keijo jää kotiin. Kiitos. Yes. Keijo jää kotiin. Kiitos. Tsemppiä kaikille. Ne olis siinä. Aika hyvä. Ne ei enää koske, kun ne on. Ne olis. Tulee tasa lukemaan. Nyt saa Markus korjattua. Täällä on vahvemmat vielä nää lapat. Tuosta oli joustanut silloin. Kihalilanteen. Leveliä. Niin se pääs muuttumaan tuo. Koko tuki vaan sit elää, kasteri muuttuu ja sitten auran siinä on muutaman sentin kesken vedon. Se on kiva. Nyt ei kyllä enää ehkä siitä juuri tai muualta. Ja takapään putket on tehty uusiksi. Nekin oli saanut vähän siipeä muutamasta seinäkosketuksesta. Niissä pieni suunnitteluvirhe. Siellä on tämä oikein runko, missä on nämä kolariputket kiinni, niin se pääs ottaa tämä oikein jäykkä runko seinään, niin se taittu. Niin on tehty vähän eri lailla, että se on uhrattava putki ensin kiinni. Ainakin teoriassa se toimii näin. Niin. Se on kuitenkin vielä tyhjää tilaa, niin tää pääsee joustamaan aika paljon. Hei, puskuri on siinä halkeamaan joku, se sitä putkea vasten on nojannut sen ja seinän välissä, niin se on haljennut. Mutta... Joo. On siihen vähän. No vedetään tuonne taakse. Nyt varmistetaan, että mitä kulmakone näyttää verrattuna noihin meidän levyihin, että näyttääkö se ihan sama, niin tiedetään sitten tuolla kisatilanteessa. Mitä se teki? 2 milliä on. Mitäs sinne oli? 4 milliä. Lähellä on. Pari millin sisään. Saattaa tulla kierrosta vanteesta äkkiä. Nyt on taas säädetty. Kiitos. Täällä kyllä aina saa Tervakosken autokorjaamassa. Marko on asiantunteva. Täällä pääsee säätää vähän erikoisempikin vehkeitä. Ja tuonne nosturille saa matalakin autot. Suprakin ollaan täällä säädetty. Tänne vain kauden aikana jonkun verran muuttuu, kun tuolla vähän kolistelee kavereita. Niin. Kaikki on vähän muuttunut nyt. Tsekattiin kuitenkin kamperit ja kasterit ja kaikki. Joo. Elää jonkun verran. Toki muutama kosketuskin on tullut, mutta aika vähän vielä. Pitkä aika taas, kun on viimeksi mitattu. Niin. Nyt on hyvä katto. No, jospa se laittaa Saksan päliin. Katsotaan sitten sen jälkeen uudestaan, mitä tarvii säätää. Tarviiko jo koripenkkiä? Toivottavasti. Löytyykö semmoista? Erittäin hyvin sanottu siellä perällä. Riika oli varmaan nyt kuitenkin niinku eniten kolaroitiin tai tavallaan osuttiin. Mm. Nyt päästiin testaamaan tuo takapää kunnon. Joo. Ja parannuksia nyt tuli siihenkin. Joo. Siinä on tosiaan pieni suunnitteluvirhe, mutta nyt se on ehkä parempi. Niin, no se nähdään niin. Viikon päästä. Evo 1.01. Niin, pienin askeli. 10 vuoden päästä tämä on täydellinen. Kenenhän omistuksessa tämä silloin on? En tiedä. Mut kiitos, me lähdetään pakkailemaan ja tekemään loput. Yes. Ei mitään. Thanks. Ensi kerta. Hyvää huomenta. Päivää, iltapäivää, iltaa, yötä, mikä ikinä onkaan. Tervetuloa Saksaan, Iron Drift Kingiin, ja tää on nyt
viides kilpailu Driftmastersissa tänä vuonna. Sarja on jännittävä kutkuttava. Ollaan sarjassa kolmantena. Siellä on Jack Shanahan, Connor Shanahan, sit ollaan me, sit on Lauri ja olisiko itsekin viidentenä. Että pari kisaa jäljellä, tulee aika tiukka setti, mutta täällä ollaan. Ja kuten näkyy, niin on taas hienot mestat. Tää on kyllä aina yllättää tällä presenssillään tää paikka. On makea setti ja varsinkin illalla, kun saadaan vähän valoja tänne ja pääsee illalla ajaan. On hieno. Mut tänä vuonna saatiin vähän parempi varikkopaikka. Ei olla tuolla hiekkaparkissa vaan päästiin tähän ihan radan viereen. Tuo. Kaikki on nyt laitettu kuntoon ja tänään on vasta keskiviikko. Ja tiistaina tultiin ylitti ja ajettiin suoraan vaan koko päivä ja yö. Olisiko mennyt 24 tuntia suurin piirtein matkassa. Ja nyt oltiin täällä, oltiin ekoja suomalaisia. Meillä oli kova kisa käynnissä Tallinnasta. Live-seurata käynnissä 4 vai 5 tiimiä. 4 tiimiä taisi. Välillä oli joku muu eelle ja välillä oltiin me eelle. Ja loppujen lopuksi sitten keskikorpi luovutti ja lähti nukkumaan ja me päästiin eelle. Ja voitettiin ainakin yksi kisa tällä reissulla. Yes. Mut saatiin myös vähän vierailevia tähtiä. Meillä on nyt Samuli mukana ja sitten meillä on Talvinsaaren Tero TT-spirit mukana. Ja tossa on vähän, pojat on miettinyt kovasti tuolla moottorijuttuja. Kaikki on kunnossa, mutta on auto käyty läpi ja Tero teki vähän johtomuutoksia siihen ja Samuli vähän moottorijuttuja pikkasen säätänyt. Ja tänään ollaan käyty vähän uimassa ja otettu aurinkoa. Kuultiin, että siellä oli itse asiassa Black Smoke laittanut semmosen, että teki teltta saunan sinne, niin täytyy mennä kohta katsoa, että kuinka, millä se tuntuu. Ja katsotaan, mitä ulkomaalaiset tykkää ja haukkuu kohta suomalaiset jonnekin, mutta ei se mitään. Päästä meillä on mukava. Komia kaari tuolla Terolla. Niin on, ja kauheat pussit. Joo. Kotia terveisiä. Näitä kotia terveisiä. Tää ei sitä varmasti.
jotain. En tiedä, jaa, auton vika! Anna mä haukkaan siihen. Et haukkaan. Tää on oma. Vaihe on 1.5 välityksellä. Ei mitään aju. Se on rengasopeutta joku vähän alta 140. Tuli hipasujohto, Endry on vähän hankala, kun pitää tulla hemmetin kovaa ja niitä jarrutus ei riittänyt. Kopsahti toi takapää. Jotain, joku varsin tossa vähän vääntynyt. Ei ole muuta. Uuden takavalon sain nyt eka kerta rikki. Vähän meni pitkäksi. Hankala toi eka mutka, kun eka ei mennyt vauhti riittää, että päästä sinne ekalle klipille saakka. Vaatii pidempi välitys, nyt se vauhti riittää, mutta sitten kun tulee niin kovaa, että se on, pääsee kunnolla ekalle klipille, niin sitten on kauhea kiire jarruttaa. Ja nyt en kerennyt jarruttaa. Tuo takakulma osui sinne päätyseinään. Aika kovaa itse asiassa. Tuntavasti. Luultavasti tuo kamperivarsi tuossa vääntyi. Meni pikkasen kasaan, se meni kamperille toi pyörä. Ainakin nähtiin se, että on meidän törmäysrauta toimi nyt hyvin. Että tuonne päähän sen iskuun ja tuosta vähän anto periksi. Mutta ilman sitä niin olisi kyllä niin kuin toi pyörä olisi ihan killissä. Nämä on kuitenkin ehjiä vielä ja valosta lähti palaa, että niin syvällä se on kuitenkin käynyt. Hyvin toimi. Joo. Tämä puoli. Jos ei ole tämä, niin ei se kyllä ole tuosta. Tähän on sitten antanut periksi. On se tuo sitten antanut peliin. Se on varmaan se korva kääntynyt. Niin on. Niin on. Joo, nyt pitää tulla suora sen compress.
there is actually a good reason why you need those straws. The main reason is that as you have a winter, when you have a winter stick which is raised by water, and we cut it out from here, but to do so we have to make it from the straws. I can talk with my guys, maybe they can figure out something, but as you said, like something that can fall out. Yeah, maybe that's something that we could do. Like. Ajot on nyt ajettu perjantai-päivältä. Piti oikein kysyä, oliko perjantai tänään. Torstai! Ai torstai! Tänään torstai. Niinpä onkin. Niin on. Kahden treenit oli päivällä. Eka oli vähän märkää ja toinen oli kuivareeni. Ja siellä osuttiin vähän siihen seinään. Saatiin se korjattua. Siitä tuli vaan paremmin, mitä se oli alun perin. Pitäisi kestää paljon paremmin. Ja nyt päästiin pimeällä sitten ajaa vielä yksi pari, eli Liidi ja Chase, ja se meni ihan ok. Just kun saatiin ajettua, saatiin tankattua ja pääsin tähän varikolle, niin kauhean ukkonen ja vettä tulee taas. Hyvä ajoitus. Miten se ohjauspaine, mikä siinä oli? Mikä? Ohjauspaine. Niin hammastaanko vaihdettiin, vaan ihan sen takia, koska oli aikaa ja se vuosi vähän öljyä. Niin meillä oli toinen ja nyt se tuntui pitävän. Niin. Siinä ei ollut muuten mitään häikkää. Kaikki pelaa huomiseen. Nyt täytyy vielä, rupee uskaltaan toi Andrew mennä kunnolla. Sitten täytyy vielä vähän hakea, mutta huomenna ei saa kuin yhden, eli kaksi vetoa. Eli yksi lead ja yksi chase ja sen jälkeen on laittelu. Et treeniaikaa ei hirveästi ole. Vasta sitten lauantaina. Pari jo treeniä, sillä mennään. Kiitos, nähdään.
Dave. I'm just saying. They shut you down. I'm saying the 100-point run is out there. I'm going out there to say it. Juha Rintanen could be you, buddy. You could be the man. Laurie Heine puts a 98 on the board. First runs. Juha Rintanen now. He was the winner in Sweden. Qualifying hasn't always been his strongest suit. He's firing in here with a lot of intent in that first corner. Runs that GR86 right down towards the wall. Nice. Oh, backs off the throttle quite heavily there. As he goes out to outer zone two, transitioning back to the wall, he goes. It's nice and fluid through the center section, of course, from Juha Rintanen, as he's not afraid to scratch up that brand new chassis this year. Oh, a little bit wavering. He's going to watch the marbles there as he comes around the last corner. Yeah, a little bit of wavering in that one. But you know what? Again, it's going to be a good score. It's got all the clipping zones. It looks great. It's close to the wall. Just a couple of stall ups for me. Yeah, look, it was a few stall ups. I think we're harsher than the judges. 91. It's still a 91. It's a 91 for Juha Rintanen. I told you it would be a big score. It would score well. Juha Rintanen, is he going to get a perfect 100? Well, he's 20th at the moment, Dave. He's 20th. So he's way down the order with a 91. 91. He could do it, though. And then he could come out of nowhere to be the new contender for the championship. I love the belief in Dave's face. Come on, Juha Rintanen. You can do it. Off the line he goes. He won in Sweden. Pretty top qualifying here in Germany. Perfect line so far from Juha Rintanen. Oh, a little wobble there as he goes forward against outer zone two. He's wide. Outer zone three from Juha Rintanen. Here we go as he fires back onto the wall. He goes. That is very smooth, very nice from Juha Rintanen. This is a really good run so far. Oh, and out to the wall he goes again. Juha Rintanen is absolutely unstoppable in this GR86 this year and still very much in contention for this championship. He is in the fight. He is in the fight. And she comes in and bowls him down. A 97 for Juha Rintanen, sixth place. That's an amazing run. That's an unbelievable run. Joo, se olisi nyt perjantai taputeltu. Aamulla oli treenit, eli päästiin kaksi vetoa vetää. Ja sitten nyt oli lajittelu. Ja lajitteluihin rupesi pikkuhiljaa löytyy nyt se eka klippi. Koko ajan ollut senkaan ongelmia koko viikonloppu tähän saakka. Et ei ole mennyt millään saada sitä vauhtia oikeaksi, että olisi päässyt sinne ekaan klippiin saakka kunnolla syvälle. Kerran mentiin vähän liiankin syvälle. Ja nyt lajitteluissa niin alkoi pikkuhiljaa löytymään. Että ekasta 91, mikä oli semmoinen vähän varmistelu, että varmasti saadaan pisteet, ettei me sitten toiseen vetoon se pisteiden haku, ettei tule nollia. Ja toiseen vetoon pääsi sitten vähän enemmän ätäkillä ja ei tullut osumia ja kaikki tuntui menevän ihan hyvin, niin 97 pistettä, mikä on meidän enkka varmaan Driftmastersissa, mutta täällä on taso tosi kova. Rata on tavallaan haastava, mutta kuitenkin suht helppo saada paljon pisteitä, että täällä on varmaan 20 kuljettajaa yli 90 jo. Et meillä oli 97, mutta oltiin kuitenkin kuudensia vasta. Pari on ajamatta vielä, mutta joka tapauksessa. Nyt hyvin meni, tästä on hyvä lähteä huomiseen. Nyt käydään auto läpitteen ja tsekataan, että kaikki on ok, ettei tule huomenna ongelmia. Ja sit aletaan hinkkaa pari ajoa kunnolla. Katsotaan sitten. Niin on.
that's fine. Hello guys, on the second day of round number 5, it was absolutely amazing. The level of you guys driving, please make a clap. And at the moment, as you probably noticed yesterday, we announced sold out. So we're crazy thing. You have ball out. Andreas Vasiliauskas in that beautiful BMW M4, full carbon Kevlar, prettiest car on the grid for me this weekend. However, pretty means nothing here in Drift Masters, and they're all going to be pretty wrecked by the end of the evening. But Andreas Vasiliauskas is going to hunt down Rintanen here, and if Rintanen wants to prove that he should be the next championship contender, time to shine. Well, look, he's another wildcard driver that's made their way in this weekend and really started to make some moves. He was a Drift Masters driver before, so he knows the ropes. And look at this from Rintanen right to the edge of the circuit. Andreas Vasiliauskas not going to back down though, not going to give him the room to manoeuvre as they fire into that long outside zone. Rintanen absolutely buried in deep, and look at the transition from Vasiliauskas. Flicks it on angle, back on the throttle earlier than Rintanen. Looks for the door once again, across the line. It was a beautiful job. That's a really good chase run from Vasiliauskas. He's putting him on the ropes here. Rintanen is going to have to push. Not even an original body panel left on either car, and they're brand new cars. So they took those cars, then they chop them up, and then they put all the panels back on. Well, here we go. Let's see who has any panels left at the end of this one, as Rintanen now goes into the chase, has to dive early here as he goes into the first corner. Oh, Rintanen right on the door as Vasiliauskas goes hard into the wall. Vasiliauskas goes hard into the wall there. Now, that could be a big error from Vasiliauskas. Did he go in too hot? Yeah, he's upset his lead line massively, Dave. You can see him out of that outside zone 4. He has to work the back end, that BMW into the groove, back into that qualifying line. And that just opened the door even more for Rintanen there across the line. And Rintanen, he'll know. Look at him, look, a little look down, a little shake of the head to say, I think this is it. I think we got it. I think he messed up massively. Yeah, we were watching. So did he hit him into the wall? I think he pushed it. It's in a deceleration zone.
So the question here is, if it's in a deceleration zone and the chase car hits him, technically he's allowed to decel there. It would be a bare hit if Rinton did hit. I don't think he hit him at all. I think Vasiliauskas hits both walls. I think he tags the wall on the initiation. Watch the back light. Look, flexes, straightens him up, and then he's at too much pace. Results are going to go in. Top 16 place up for grabs, and it's Juha Rintanen getting the win. Third in the championship. Jack Shannon out of the championship. Yes, absolutely unforced, and that's what it all really comes down to. You can't expect to take a win here in Drift Masters if you're going to be making large errors like that. Looks like Vasilius just came in way too hot, ended up hitting the wall first, couldn't decel the car enough to actually slow down for outer zone 1 to 2, and ended up making contact again with the wall at outer zone 2. For us there, the run was over after that, and I must say, well done to you as well for being able to chase that and not make significant contact by Vasiliauskas. Yksi juttu sulle. You are. I think it. Yeah? Yeah. Okay. Die ganz fleißigen, ihr werdet vielleicht auch erkennen, dass eben immer erstes, zweites Fahrzeug. The track, car is running? Yeah, the car is running great. And enjoy the moment. So thank you guys for tuning in, friend, for jetzt ist es 100% da. Also ich hoffe, wir haben uns auf was vorbereitet. Riesenapplaus, Michael Reicher! Prove to everybody around the world, even though everyone already knows Dave, they want to prove why they are the best of the best. We're back on the line. It's Juha Rintanen and Pavel Korpilinski. Now this for me is a huge one. Rintanen in the championship hunt. Pavel Korpilinski says, this is my track. Every time I come here, I get on the podium and you think you're going to stop me, Rintanen? Not a chance. Well, Rintanen's going to be looking at Conor Shannon and Lauri Hynen getting through here. He has to. If Rintanen wants to stay in the fight here, he's third coming into this round. He's going to be fifth at the end of it if he doesn't win this battle. Korpilinski's down the order and he doesn't care. He just wants that podium. He just wants to win. But Rintanen's got to prove this now. Is he the right guy to take this championship this year? This is one of those big obstacles he's going to have to overcome. And boy, with Korpilinski on the form he's on now, it's going to be tough. It certainly is going to be tough. It's going to be even tougher right now, Dave, because look at the separation already. Juha Rintanen fires that little GR86 to the wall on a wave, and now Korpilinski does a little bit of shortcut and manages to get himself back into the mix at the moment. Rintanen into that wall, up onto it he goes, smoke fired in the face of the camera as Rintanen takes it to the wall. Big sparks, bang sparks once again as Korpilinski sees that opportunity and takes it. Rintanen goes in like a rocket ship, but does he get out of zone one? I am not confident he does. I think he does, Dave. Are you sure? Yeah, I think he lays down a really nice initiation. Look how wide he is to the wall. You know what? You're dead right, and Korpilinski cutting track together. And he has to sacrifice. Is at a big disadvantage. And again, but is he up until the point where Juha Rintanen and tags the wall? Let's take a watch, Dave. We're watching this as fans, and you know what? This is probably one of the best drift events I've ever watched as a drift fan. But for me, Juha Rintanen makes a few mistakes here. He's deep in the outside zone. Korpilinski sees the opportunity. Watch the transition, though. So fast. It gets into the wall. Bam! That's a big mistake that upsets the car. The wheels are almost straight on the front. Look at that impact, and then he makes impact again as he handbrakes into the second to last outside zone. That's another mistake. Is there sparks from Rintanen's car here just before he transitions? No, that's from the exhaust. That's the exhaust, and then so he hits the wheel and something else on the wall, and then bam, hits it again. Not enough to call still this one. Still corrected the front wheel, though, Dave. What I'm saying is not enough to put this one all the way back to Korpilinski. It's still going to come down to the second run, I guarantee you. You know what? I'd say it's even Stevens right now, and it's going to come down to the second half of the run. That's where I see it.
Well, here we go. It's going to be Kropelinski in the lead. Oh, and Rintanen almost makes contact on the entry. Wow. It's getting messy. It's getting very, very messy. And Juha Rintanen had to back out that one massively. Kropelinski gets himself dialed, looks for this outside line, and that starts to make it work now as he nails it into outside zone four. That big, long wall run, Rintanen in there, but I think he may have issues, or he's gripped that car to the max. Look at this transition. Can't seem to hold the car in the right position on the circuit. Right to the edge of the track he goes. Kropelinski seems like he's got that one in the bag, Dave. So now he put wheels off towards the end, Kropelinski, and it's hard to say what happened on that first corner. It's going to be Juha Rintanen going through to the top eight. Ian, back out of the barrel, okay, over to Kevin O'Connell. Kevin, there's got to be some technicality in there that we didn't notice. There is. There's a lot to break down in that one, Dave. And if you go back to the first run, I guess, where Juha was leading, he did have mistakes, especially where you saw that he hit the wall at outer zone five. But other than that, he had a great lead run. He really was nailing all of those zones pretty much the whole way throughout. A couple of small deviations here and there. Whereas Kropelinski, he had a massive gap from the initiation. Looks like he got caught sleeping and didn't make that up until he made a huge dive coming into outer zone four. So already there, he was at a major disadvantage. You switch him around then, and Korpelinski's run was nowhere near as good in the lead run compared to his, making a lot of mistakes and really deviating from that qualifying line, almost trying like he had the car gripped up and was trying to get away from him. Yes, Juha's chase run wasn't as clean, couple of small mistakes, but he wasn't deviating from that qualifying line overall. So I think overall, just about takes it is Juha. Juha Rintanen sitting third and fourth in the championship. If there's to be a Finnish driver winning this year, they've got to go through each other. And it's going to be tough for Rintanen because Heinen's on a flyer this weekend. Laurie will be the lead driver. 1,045 horsepower, ready to leave the line. Look at the laser focus from Laurie Heinen. He knows how much this means. Rintanen has that GR86 dialed up to 11. It's one of the fastest cars on the grid. He won't be afraid of being lost here, but it's going to be knife edge, and they know how tough this is going to be. This is heavyweight versus heavyweight championship on the line. Marcin gives the word. The lights are going orange, red, green, and here we go. And here we go for the gears. I go. Laurie Heinen already starting to fly away. Rips down, bangs the back bumper off the wall. Juha Rintanen looks to the side of that yellow and purple 180SX, but he's shallow and he nearly makes a mistake. Checks himself up on the inside as Laurie Heinen gets into the wall and outside zone four. Absolutely door-to-door business as they absolutely fight this one out. Two for now, all the way around. Rintanen gets onto the door once again across the line. Wow, Rintanen almost out of the fight, and then next thing he comes back in, boom, onto the door he goes of Laurie Heinen. When you come off the back of those wild dives from Kevin Pazur, Rintanen's not really giving you that wild surge in on the door. He's being calculated. Now, that could work in his favor, and it has. He's third in the championship. But up against Heinen on his day, Heinen now can be the aggressor. He can go closer. He can take a bigger risk here, and if he pulls it off, he'll win this battle. But easier said than done. Certainly is easier said than done. And now separation on initiation once again, as Laurie Heinen gives Rintanen the room to manoeuvre. Rintanen goes wide, looks for the wall. Laurie Heinen gives him the room. No dangerous transitions now. Heinen starts to reel him in. He knows he needs to get the job done here on the second half of the circuit. Heinen doesn't want to get left in a cloud of smoke, and he goes wide once again. Rintanen wheels over the white line, and Laurie Heinen on the door across the line. I don't know, Dave. That is too close for me. I'm going to make a big statement here. I think Rintanen's car is such a smoke machine, he's running out of tire when he gets towards the end of the run. He's washing very wildly out of zone four or five every time. It's almost like he can't get the car to get that forward momentum going. Now they are going through every single angle of every single replay to see where that went wrong. It was a beautiful initiation from Rintanen, gets the job done there, and really for me, Heinen lacks that proximity. He's kind of left asking, can you be in this fight? Rintanen is
absolutely ripping. But now, like you say, just going to bring in a little rule for you here. A rule that I just remembered. Okay. They talked to me earlier about two wheels off the track is a zero. Is a zero. Yep. I'm wondering, does Rintanen put two wheels off here after Arizona? Does he put two wheels over that white line? That's going to happen just after here. Is he two wheels off the track here? He is. Oh, he is. I think he's two wheels off the track there. I think that's two wheels off the track means that one's in the books, because if he's two wheels off, that is essentially a non-scoring run, meaning it doesn't really matter about all the other technicality. That, to me, is the moment that Juha Rintanen may be regretting as he heads to the final opponent. This is going to be as clear as day. Watch the rear wheels on Juha Rintanen's car. Does he put two wheels over? There goes one. There goes two. It looks like two to me. Yeah. Well, I agree, Dave, for once. And you know what? Putting two wheels off over on this track is pretty sketchy. It's sketchy. Pretty sketchy. You've got to find a crazy place to do it. There's a concrete corner. Yeah, I think Rintanen's shaking his head here. Might know which way this one's going. And it's going to be Lauri Heinen from Finland getting the win over his fellow countryman, Juha Rintanen. It was a hell of a fight. But Juha, I was watching you watch the live stream there. As soon as you saw those two wheels over, did you know it was over? Yeah, I definitely thought that the one wheel was over. I'm not sure if it was two, but went a bit too hard and can't do anything else against him. So it was a good battle. You're happy to see your fellow Finland, but see your fellow Finn out there. Yeah, of course. I hope he takes the win. Thank you so much, Juha. See you next round. Da sind wir jetzt richtig gespannt, ob da gegen das Rocket Ship Peter Witschek. Ja, Kevin Peschur dann vor allem auch am Grip versucht hat nachzudrehen. Wow, meni hyvin. Sä oot kuitenkin neljäs pisteen erolla Jackiin. Okei, aina. Oh, thank you. You're our first one in our heart. Even though. Even though. Yeah, it was close. It was close. Olihan kisa, hoho. Palanin loppuun kohde. Monta hyvää vetoa. En osaa sanoa. Täällä on tosi kiva ajaa. Ja aluksi jännittää ja hulluna ja tärisee ja syke on korkealla. Ja sit mitä enemmän pitemmälle päästään, niin helpottaa koko ajan. Ja kisa kaatui siihen, kun top 8 tuli Lauri vastaan. Tällä kertaa hävittiin. Olen tosi tyytyväinen. Ensin vedettiin Chase, oli tosi lähellä ja kaikki meni tosi hienosti. Ja sitten liidissä. Hyvä veto, mutta pikkasen liikaa yrkkaa ja ilmeisesti kaksi rengasta pihalle. Mä ajattelin, että olisi ehkä yksi mennyt. Et sit, oli aika lähellä, että ei osunut seinää. Et onneksi ei tullut semmoista. Mutta pienestä on kiinni. Tää on niin tavallaan helppo rata, mutta kuitenkin vaativa, että ei saa tulla yhtään virhettä. Yksikin pieni virhe, niin kisa on siinä ja nyt kävi näin. Ei maahan mitään. Nyt on 3 viikkoa Puolaa. Auto toimii ihan älyttömän hienosti. Nyt on Tero ja Samuli saanut vähän säädettyä lisää moottoria. Ja se ei ole ikinä ollut noin herkkä edes pienemmällä ahtimella. Se toimii ihan saakelin hienosti. On kyllä todella tyytyväinen. Ei voi ymmärtää, miten yli 1000 hevosvoimainen auto voi toimia tuolla ja herää noin ja käyttäytyy kaasuun. Se on ihan saakelin makea. Siinä ei ainakaan anneta yhtään periksi niin kuin kilpakumppaneille. Että auto on kunnossa, nyt vaan vähän treeniä ja tsekataan kaikki on kunnossa ja Puolassa nähdään. Neljäntenä ollaan kuitenkin sarjassa vielä ja kaikki on mahdollista, mutta siellä on pakko saada sitten ykkössiä. Sillä mennään. Kiitos, kun seuraa sitä videoa ja nähdään ensi videolla. Kiitos. Moro!